No minä olen kukkahattutäti, kyllä. Minä olen nainen, minä olen opettaja, minä olen poliittisesti vihreä ja työskentelen hyvin maahanmuuttajavaltaisessa lähiössä. Kyllä kai mua niin kuin tituleerataan kukkahattutädeksi, vaikka mä nyt oikein ihan tiedäkään, mitä sillä tarkoitetaan. No mitä se sinulle tarkoittaa? Mitä sinä haluat sen tarkoittavan, kun laitat kukkahatun päähäsi? No kyllä se mulle tarkoittaa nimenomaan näitä arvoja ja sitä, että mä edustan sellaista suomalaista, joka haluaa korostaa suvaitsevaisuutta, tasa-arvoa, ihmisten yhdenvertaisuutta. On sitten kyse etnisestä taustasta tai on kyse niin kuin ihmisen ominaisuuksista, on kyse seksuaalisuudesta, on kyse asemasta yhteiskunnassa. Mä haluan, että me olemme tasa-arvoisia ja sitä jos sen viesti on kukkahattu, niin sitten minä kannan kukkahattuani ylpeänä ja selkäsuorana. Mä työskentelen Turun normaalikoulussa, joka sijaitsee Turussa Varissuon lähiössä. Varissuo on Suomen monikulttuurisin lähiö. Meillä taitaa olla asukkaista tällä hetkellä muunkielisiä, onkohan nyt 36-37% varmaan kohta jo. Mä oon vuodesta 1997 ollut duunissa siellä ja myös nähnyt tämän muutoksen, mikä Varissuollakin on tapahtunut tässä viimeisten vuosikymmenien aikana. Koulussa on yhteensä 1 000 oppilasta. Meidän perusopetuksessa oppilaista puolet on muunkielisiä. Meillä on 40 eri kotikieltä. Mä oon työskennellyt tosi kauan aidosti monikulttuurisessa yhteisössä, enkä näe siinä mitään sellaista ongelmaa, mitä ei voisi ratkaista jokseenkin vähällä vaivalla ja terveellä maalaisjärjellä. Eli tämä, kun kukkahattutätejä syytetään siitä, että he eivät tiedä, he eivät ole koskaan kohdanneet, he ovat sinisilmäisiä, hömppiä. No, tämä on just se, mitä esimerkiksi keskusteluissa, kun käydään vaikka maahanmuutosta keskustelua, niin aina sanotaan, että ne, jotka on suvaitsevaisuuden puolella, niin ne eivät tiedä, mistä ne puhuu. Ja se ehkä muakin... Kyllä sinäkin, jos sinne Varissuolle menisit vähäksi aikaa töihin, niin kyllä huomaisit, että... Niin, minä käyn siellä joka päivä. Minä olen käynyt siellä vuodesta 1997 duunissa ja minä luulen, että minä tiedän jotakin. Mutta se tässä keskustelussa on niin kuin leimallista, että kun lähdetään puhumaan niistä, jotka suhtautuu suvaitsevaisesti ihmisiin, niin heti sanotaan, että te ette voi tietää. No kyllä me vaan voidaan tietää, koska me kädet, niin kuin voisi sanoa suomalaisilmaisulla, että nyrkit savessa joka päivä työskennellään asian puolesta. Mä niin itse näen sen, että mitä se tarkoittaa se kulttuurien välinen kanssakäyminen. Mä näen siinä tosi paljon hyvää. Enkä mä koe, että se millään tavalla uhkaa mun suomalaisuuttani. Päinvastoin, muiden kulttuurien kautta ja muiden tapoihin tutustumalla mä tuun tietoisemmaksi siitä, minkälainen suomalainen mä itse oon. Ja mulle se on ollut itse asiassa tosi antoisa prosessi. Mä oon oppinut näkemään omasta suomalaisuudestani asioita, joita mä en näe, jos mä oon vaan suomalaisten kanssa.